No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään kuvaamme GTA V2, kun mulla on vissiin korruptoitu edellinen video ja näin, että no ja joo, tosiaan GTA V on linea, tulee heti kun loppuun ne pitun bännit, joo, kyllä. Ja tämän mulla on teille, kun on kaksi tilaajaa, mikä pitää. Mitä vittua? Siis 200 tilaajaa täynnä, mä teen spesiaalivideoksi. What on my phone? Videon, eli videon, missä mä kuvaan mun puhelimen näyttöä ja näin. Tämä yritän tehdä siitä jotenkin hienoa ja näin. Et joo. Toivotaan, että tulee nätti. Pitää ottaa radio pois päältä, ettei tuu korruptoja. Siinä on samanlainen merse, mikä mulla on.
Joo, no, hoidetaan tällainen asia. Mä en tiedä. Hyvä alku. Joo. Joo.
Joo, pelitään toinen. Joo. Joo, ja me katsotaan nää. Leo. Tässä lopetellaan. Voitais lopetella sitten on, kun päästään Michaelilla pelaamaan.
että mä tienaan ennenkin, ettei saa ampua.
jos otetaan tää.
No, hyppää. Kokeillaan uudelleen.
Tämä video päättyy nyt, joten kiitos, että katsoit videon ja lisää on tulos, mutta en vaan tiedät milloin, mutta joko huomen, joko 3. kuu, joko 14.8. tai 15. päivä. Yes. Kiitos, että katsoit videon. Tilaa, tykkää ja kommentoi jotain, jos haluat, ja näin. Tää oli tässä. Tos moikka!